Ensimmäisestä kirjeestä korintilaisille, luvusta 10. Joka luulee seisovansa, katsokoon, ettei kaadu. Teitä kohdannut kiusaus ei ole mitenkään epätavallinen. Jumalaan voi luottaa. Hän ei salli kiusauksen käydä teille ylivoimaiseksi, vaan antaessaan teidän joutua koetukseen. Hän samalla valmistaa pääsyn siitä, niin että voitte sen kestää. Rukoilkaamme. Jumalani, minä tiedän, ettei elämäni ole minun varassani. Joissain asioissa tunnen itseni täysin avuttomaksi. Kiitos siitä, että olet johdattanut tielleni ihmisiä, jotka ovat ymmärtäneet, rohkaisseet ja rakastaneet. En halua pitää elämäni itselläni. Anna minun kuulua niihin, että toiset ihmiset tulisivat siitä vahvoiksi ja iloisiksi. Tee minut osaksi sitä Jeesuksen seuraajien liikettä, joka on ihmiskunnan yössä kulkemassa varjoista vapauteen. Aamen. Hyvää lauantaita.